Eli morjesta kaikille, se on Gamebros täällä. Tervetuloa tänne Elden Ring-videon pariin. Tää ei ole mikään tavallinen Elden Ring-video, koska meillä on täällä käytössä randomizer. Eli toisin sanoen meidän itemit sekä bossit ja kaikki viholliset on vaihtanut paikkansa ihan kokonaan. Eli voi käydä jotain tällaista. Tai sitten voi käydä jotenkin hyvin, että saa bossinkin tapettua. No mitä haju näistä looteista sun muuta. Mut me voitais mennä vaikka tällä Vagabondilla. Tää on Sacred Tier. Paina tosta finish. Mä en tiedä kuinka pitkälle mä pääsen, mutta saapi nähdä. Mulla mennään tässä pari kertaa käynyt, mulla tuli 2 kertaa Malenia Margitin tilalle. Ja jos haluatte nähdä lisää Elden Ring-videoita, niin jättäkää tykkäystä, tilatkaa kanava ja ehdotelkaa kommentteihin, mitä modeja te haluaisitte nähdä. Mikäs? Tässä on yksi esimerkki. Mä en oo nähnyt tämmöstä bossia ikinä. Mä oon pelannut tää peliä aika... Crafted Troll. Enkä mä tiedä, onko tää niinku... bossi. Koska tässä kai on mahdollista, että tässä tulee vastaan... vihollisia, jotka on niinku normivihollisia niin sanotusti. Tosiaan Elden Ring on, jos haluatte tietää tästä jotain, niin tää on todella hyvä peli. Ihan vaan ilman modeikin, niin tää on ihan mahtava peli. Tää on niin, kuten näette, mä oon ottanut tää sillä että koska tässä on sillä että mulla ei ollut karttoja, niin että mun ei tarvi lähteä minkään bossiin saakeli kimppuun, että mä saan kartan, niin Open World, niin tää on todella iso mappi. Tosi paljon tutkittavaa, todella paljon bosseja, ja sitten on vielä DLCkin. Niitä on mennyt päässyt läpi, mutta mä oon Final Bossissa siinä. Ja sit toi backstabata tästä. Ja niin voin suositella, jos ootte miettinyt. Tässä on tää, että mä en oo tämmöstäkään vihollistikin nähnyt. Ja mä en saa siihen backstabia. Joo, ja tosiaan nämä runit voisit loppuun näin, että jos te haluatte saada tutoriaalin, miten te saatte tämän toimimaan, niin mä voin tehdä tutoriaali, jos te haluatte. Jos nyt joku haluaa. Tässä on nämä mun asetukset, jos haluatte tietää mitä asetuksia. Mä tein sillain, että kaikki key-itemit on samassa paikassa aina. Siitä syystä, että siinä ei mitään järkeä, että miten mä tämän sanoisin? Mä jäin jumiin yhdessä hyvässä. Mä olin päässyt bossin, Margitinkin läpi. Mut mä jäin jumiin siinä kohtaa, kun pitäisi päästä semmoisesta yhdestä ovesta, johon tarvii rustkiin. Niin mä jäin siihen jumiin, koska mä en löydä sitä rustkiitä. Ja jos te olette nähdä lisää tästä kyseisestä randomizerista videoita, niin ihmeessä sitäkin varten jättäkää tykkäystä, kanavaa ja kommentoikaa. Mulla on yksi mielessä, mitä mä haluan kokeilla tämän jälkeen, on se Foggate. Että on randomisoidut Foggateit. Mutta siihen mä yhdistäisin tämän randomizerin siitä syystä, tai mä jotenkin koittaisin, että olisi pelkkä item randomizeri, jotta ne bossit pysyy samana. Koska muuten se on vähän turha se Foggate, jos sitten kuitenkin viholliset on. Ja sitten tekisin, että kaikki jos on... Ei Godskinia. Mä en tee muuten yhtään damakea siihen. Eikö toisia yhtään? No, ei tee. Oi. Noin. Sitten hyppyä isku. En mä tee tähän yhtään mitään damakea. Joo, näin se oli siinä. Niin mä annan muutaman yrityksen, haluan tehdä teille videon taas. Tässä on niinku... Tämä ei ole todellakaan samanlainen bossi, mikä on niinku normaalisti. Joten... Tää on tässä syy, että tää saattaa olla vähän vaikea. Jättäkää kommentteihin tosiaan, jos haluatte nähdä tutoriaalin. Voin ihmeessä tehdä, koska sä et voi pelaa onlinea, jos sulla on modattu. Eli sun täytyy pitää peli offlineina. Paitsi jos sua ei niinku kiinnosta. Kuinka paljon tää tekee namakea tämmöiseen normiviholliseen.
No en mä tiedä, onko tää normin vihollinen tai rotten vihollinen. Oi! Bloodloss oli hyvin lähellä. Otas tää tästä näin. Paitsi jos se ei kuole. Spiked, mutta mulla ei ole Ai niin, mun täytyy ottaa täältä torrenttiin. Me päästiin tähän asti sentään. Anna meille. Kiitos. Juu. Tää on siitä. Mä voisin koittaa mennä Liurniaan. Maleni! Herra Jumala. Mikä? On kaikilla tavalla huonompi. Mutta onko se, vaikuttaako se mitenkään mun rolliin? No ei kyllä paljon mitään, että... Aika kova, että saatiin toi, mutta en mä sillä mitään tee. Jos haluatte tosiaan nähdä tällä kanavalla, että mä pelaan Elden Ringin, ihan normi Elden Ringin läpi, niin kertokaa se kans, koska mä mietin, että mä voisin se pelata, mutta mä mietin, että onko se nyt vähän tälleen 4 vuotta myöhemmin ja vähän tylsä peli. Ihan vaan peruspelinä, niin sen takia en sitä ole. Tää oli Melina, oli tää nimi. Ja mä ajattelin, että se on ehkä vähän tylsä nimi, sen takia mä halusin kokeilla tää randomizeria ihan aikana. Otan todellakin tästä avun. Koska tää voi olla ihan mitä vaan. Mä skippaan tää, koska sehän ei todellakaan näy tossa, niin. Gideoni. Juu! Tuo pukus on vähän muuttunut. Niin se onkin, niitä on, mä en tiedä, sillä on eri puku. Mut... Mitä se teki mulle? Sen mä tiedän, toi tulee. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tuo... Tää ei oo vaikea tällä OP-aseella. Paitsi että mulla ei oo mana potionit, niin se on vähän vaikeampi. Kokeillaan. Avataan ovi. Ja huomataan, että siellä on punainen vihollinen. Mä tosiaan tein sillä, että se randomisoi joidenkin vihollisten väri. Näs tänne tunneli ottaa meidän ekabessi. Mä yhtään muista kuvaa mitä toi tekee, mutta ei oteta selvää siitä. Tuo ei oo tehty tänne jättiläinen. Tuo toi tutorial. Mies. No tää on helppo. Helppo, oi. Siitä. Oli vaikea. Et siinä oli joku itemi. Omen Killer Rollo. Mä en tiedä kuinka hyvä summoni toi on, mutta se kuulostaa aika hyvältä. Samaa matkaa kun tulikin. Oh-oh. Oh-oh! Oh-oh! 6-7. Ei mä jättää. Mä en tarvi sitä itemiä. Hei, mut en mä älä ammu mua. Kiitos. Aha, ei kyllä se pääsee tän. Toi ei pääse. Hei. Kun sunkaan ei pitäis päästä tänne. On pakko mennä tänne! G-spawnas. What? Kuka sieltä tulee? Niala. Tää on tää! Tai bossina sinänsä.
tosiaan yritän opetella, että on tässä pelannut ilman mitään rekordia ennen kuvaamista, niin paras mitä pääsi oli se, että mä pääsin marketin jälkeen, mutta sit mä jäin jumiin sinne rustkiin. Jotain jump attackia tehdä. Sulla on iso miekka, eikö se on toi? Tää mä lähden haastamaan, mä korkitin siitä silloin ekalla. Niin. Mikä? Ei, tää on tää! Tää muuten voi loppua aika äkäseen tää uni. Tehdään nää itse asiassa. Mä haluan, että tää runi loppuu. On muuten iso muna sitten siinä. Tässä niinku huomaa sen, kun oot vetänyt 4 kertaa samalla taktiikalla pelin läpi. Ei niinku puoliakaan vihollisista niinku nähnyt, kun pelasi eka kerran läpi. Minkä mä vetäisin teille läpipeluuna tähän, niin se olisi semmonen, mitä mä en oo ikinä vetänyt. Ei fysikalia. Mutta me tehdään fyysistä, niin otetaan se medirolle meno silti. Et mä tekisin todellakin semmosen, että se olisi sama. Se ei olisi mikään semmonen, kun mä oon niinku kerran jo vetänyt. Mikä on jo? Jujutsu Kaisen. Burst Power. Mikä se on? Jujutsu Kaisen, miksi ne sitä kutsuu? Niin tämmöset kädet. Leonite. En tiedä koko kova, mutta mä otan sen mun kaverin tänne ensin. Voisit mennä sen kimppuun. Ei tarvi mua kiusata. No hyppää alas! Se käy myös. Noniin, me ois sen kimpus. Mä en tätäkään bossia nähnyt. Ui. Se tappuu mut. Ei. Yhtäkään bossia tapettuu. Vai sainko? En saanut. Mä yritän mä lupaan. Sitten kun mä oon kehittynyt tässä pelissä, mä teen uuden randomizer-videon. Mutta mä en pärjää. Mä en yksinkertaisesti vaan pärjää. Joten, jos haluatte nähdä tästä toisen osan, siihen menee hetki, koska mun täytyy opetella tätä peliä vähän uudestaan, niin jätkää videolle tykkäys, takkaa kanava. Me nähdään ensi kerralla. Ja toivottavasti nähdään Elden Ringin parissa toistekin. 10 tykkäystä, niin tulee uusi Elden Ring video. Ei välttämättä ole tää randomizer, vaan joku esimerkiksi se Foggate. Mutta siihen asti heipä hei.